Mä lähdin katsomaan, mitä kuuluu 3 vuotta sitten puhdistetulle tiilikatolle. Me tehtiin 2013 vuonna tälle katolle sammaleen tuhokäsittely. Katto myrkytettiin biohajoavalla sammalkäsittelyaineella, joka tuhoaa kaiken yksisoluisen kasvuston. Tämän jälkeen katto painepestiin ja lopuksi tiilelle annettiin tämmönen kivisuojakäsittely kautta kylläste. 3 vuoden aikana tällä katolle ei ole kasvanut yhtään mitään. Katto on erittäin puhdas ja sen näköinen, kun tää olisi juuri tänä keväänä puhdistettu. Nyt ei katolla oikeastaan ole muuta kuin vähän irtoroskaa ja nehän täytyy joka vuosi katolta alas saada ja samoin tuolta sadevesikouruista. Ei muuta kuin lehtipuhalin käyntiin ja roskat alas. Sammal pysyy pitkään pois tältä katolta.